Sä voit oppia uuden kielen lukemalla ja kuuntelemalla mielenkiintoisia tarinoita. Mun nimi on Topias ja mä oon harrastanut vieraiden kielten oppimista jo usean vuoden ajan. Ja aina kun mä oon opetellut uutta kieltä, niin mä oon miettinyt, että miten mä voin tehdä tämän vielä tehokkaammin, miten mä voin tehdä tämän vielä helpommin. Mä oon aikuisiällä opetellut puhumaan 3 uutta kieltä, ruotsia, espanjaa ja venäjää, samalla kun meidän perheeseen on syntynyt 3 pientä lasta. Eli mä oon joutunut miettimään, että miten tämä kielen oppiminen voi mennä mahdollisimman helposti ja nopeasti ja kaiken muun arjen keskellä. Tässä kohtaa sä saatat ajatella, että no siihen tarvitaan vaan kielipäätä, että se onnistuu. Mutta ei se oikeastaan ole näin. Okei, on joitakin ihmisiä, joille kielten oppiminen ja omaksuminen tapahtuu todella helposti ja vaivatta, mutta mä en ole yksi niistä. Esimerkiksi silloin, kun mä olin peruskoulussa tai lukiossa, niin mä olin kielissä enintään keskiverto. Mä opin englantia sillä, että mä pelasin tietokonepelejä, mutta ruotsia mä en oppinut sitten senkään vertaa. Kielten oppimisessa ei ole kyse siitä, että onko sulla kielipäätä vai ei. Useimmilla ei ole, ei minullakaan, vaan siitä, että sä osaat käyttää oikeita tekniikoita. Jos sä yrität oppia kieltä sillä, että sä käyt sanallistoja läpi tai yrität opetella ulkoa kielioppisääntöjä, niin todennäköisesti ei onnistu hirveän hyvin. Okei, joillakin saattaa toimia, mutta ei ainakaan mulla ja todennäköisesti ei monella muullakaan. No miten sitten uusi kieli opitaan helposti? Totta kai tekniikoita ja työkaluja on erilaisia ja kielen oppiminen näyttää vähän erilaiselta riippuen siitä, missä vaiheessa sä oot sun kielten oppimista, mutta yleisellä tasolla suurin osa sun kielen oppimisen ajasta pitäisi olla sitä, että sä luet tai kuuntelet tarinoita tai katsot videoita, jotka on sun omalla tasolla. Silloin kun sulla on jatkuvaa kosketusta kieleen semmoisella tasolla, mikä on sulle hyvä, sopiva, niin sitten sä pystyt omaksumaan kieltä helposti. Mutta miten se kielioppi? Eikö sitä pitäisi myös opetella? Joo, sä oot oikeassa, että pitää, mutta se ei ole niin tärkeää kuin sä kuvittelet. Sä voit ymmärtää yksinkertaista tarinaa ilman, että sulla on juurikaan ymmärrystä kieliopista. Ja sitten siinä kohtaa, kun sä alat kiinnittämään huomiota, että hetkinen, täällä on tämmöisiä kaavoja, sä huomaat, että joku tietty sana toistuu, sä huomaat, että jotkut sanat vaihtaa muotoa, sulla herää kysymyksiä, mikä tää juttu on, niin sitten siinä kohtaa sä voit katsoa sen kielioppisäännön kielioppikirjasta tai YouTubesta, ja sitten sä jatkat lukemista ja kuuntelemista. Ja sä havainnoit, kuinka tää kielioppisääntö toimii. Ja kun sä näet, miten se kielioppisääntö toimii yhä uudestaan ja uudestaan, niin sitten sen omaksuminen on paljon yksinkertaisempaa. Otetaan yksinkertainen esimerkki. Ruotsin kielen adjektiivit on tosi simppeleitä. Ruotsin adjektiiveilla on lähtökohtaisesti vain 3 muotoa. Esimerkiksi hieno, fin, niin muodot on fin, fint, fina. Eli yksi muoto käytetään en-sanojen kanssa, toinen käytetään et-sanojen kanssa ja toinen käytetään monikossa tai yksikön määrällisessä muodossa. Sääntö on hirveän helppo ymmärtää, mutta käyttäminen on ihan toinen. Mutta sitten kun me luetaan ja kuunnellaan paljon materiaalia, me nähdään, että miten tämä sääntö toistuu uudestaan ja uudestaan, niin sitten se omaksuminen on paljon helpompaa. Mutta on myös paljon sellaisia asioita, mitä me omaksutaan ihan huomaamattaan, kun me vietetään paljon aikaa kielen kanssa. Esimerkiksi tässä jonkin aikaa sitten mä olin katsomassa YouTubesta yhtä espanjan kielen opetusvideoita, ja siinä puhuttiin siitä, että miten pienet sanat voi vaikuttaa sanojen fiilikseen. Siellä puhuttiin espanjan kielen sanasta poco, eli vähän. Että miten sen sanan fiilikseen vaikuttaa, että sanotaanko me poco vai un poco. Siinä videossa käytännössä vaan sanottiin, että jos sä sanot un poco, niin siitä tulee semmoinen kiva positiivinen fiilis, ja sitten jos jätät sen un pois, että sanotaan vaan poco, niin sit tulee vähän negatiivisempi fiilis. Mä en ole koskaan kuullut tämmöistä sääntöä, mutta sitten kun mä mietin sitä mielessäni, niin sitten mä vaan ajattelin, että noin mä sitä sanaa käyttäisin. Eli mä olin omaksunut tällaisen säännön ihan huomaamattani. Ja sä oot varmasti huomannut, että jos sä osaat valmiiksi jotain vierasta kieltä, niin on hirveän paljon asioita, mitkä susta vaan kuulostaa oikealta, vaikka sä et osaisi täsmentää, mikä se nimenomainen sääntö on. Mutta miten me voidaan sitten löytää materiaalia, mikä on meidän omalla tasolla? Meillä on varmaan kaikilla semmoinen kokemus, että me ollaan koitettu katsoa jotain vieraskielistä sarjaa tai elokuvaa, ja ei me ymmärretä sitä yhtään mitään, koska se on liian haastavaa. Ja just tätä varten mä oon tehnyt tämmöisen sujuvaksi tarinoilla verkkokurssin, jossa mä näytän sulle sen polun, mitä sä voit seurata, että sä aloitat lukemaan hyvin yksinkertaisia tarinoita, ja miten sä voit pikkuhiljaa siirtyä haastavampaan ja haastavampaan materiaaliin kohti sitä materiaalia,
materiaalia, mikä sua oikeasti kiinnostaa, jonka avulla sä voit sitten omaksua tämän kielen osaksi sun elämää. Sä löydät linkin tälle kurssille mun profiilista. Kiitos, että katsoit videoja. Nähdään seuraavalla kerralla. Ciao ciao!